kello on jotakin, onko se 6:30 ja aurinko vähän korkealla. Tässä pitäisi olla tässä tien päässä lähtee joku polku. Tuossa on meidän naapuri, niin ei sinne näy ketään. Eikä tässäkään näy ketään. Tietysti näin kesällä aika hiljaista täällä. Tietysti siinä on hyvät puolet siinä, että tuo mökihinta oli aika huokea. Mitäs se maksaa? Kolme vuorokautta. 170 kolme vuorokautta. Aika edullinen. Hiihtolatuja. Pyhälle 97 oikealle. Kiimaselkä 600 metriä. Noin se tulee sinne ulkoreunalle tuossa, missä meidän kämppää. Pyhäjärvi 2.7 oikein. Kyllähän näitä polkuja täällä on. Mikäs järvi tuolla? Mä en näe mitään. Huttujärvi. Ja sitten tuonne lähtee. Katsotaan, niin mennään tuonne. Ei ne tänne. Ei, mutta mä tarkoitin niin. Vaan, että pääsee. Ja jos tähän pääsis tuonne tommonen kamioon. No ei me tänne. Mutta yleensä. Joo. Joo. Mennään tänne. Järvi luosta 24. Tuossa oikealla puolella on noita yksi kämppä ainakin. Lakkakukki tuossa on välyttömästi. Aivan kauheasti. Lakan kukkia vasemmalla puolella. Joo, me tullaan tälle samalle alueelle, missä meidän kämppä. Tää vaan kiertää tätä ulko. Hetkinen, mies, mitä sitä mennään? Tänne. Tien yli. Oliko tämä justiin sellaisia yksityisesti? Oli muuten. Päässyt tuostakin, mutta... Mäkäräiset kiertää kyllä. Mutta kyllä hän tottelee tuota myrkkyä ja hajuton hyttysmyrkky. Tuossa vain ne kiertää. Luosta 24. Pyöherry 77. Joo. Eteenpäin siitä. Eikä me tunne... Oikealle varmaan mennään.
Mulla on täällä tämä kartta kyllä. Näkyy kyllä. Huttujärvi. Mikä se nyt tuonne luki? Mennäänkö me sinne? Mennään sinne. Sinne päin. Joo. Mikäs mökki tää? Latukaa. Kiimaselän laavu. On kyllä viimeisen päälle kaikki täällä laavut. Ja tässä on lähin laavu, missä voi tulla tekemään vaikka ruokaa, jos ei kämpilejäksi. Viitti. Puitakin näkyy olevan. Tässäkin on polkupäällystetty soralle. Lähtee tonne ja... Joo. Mennään tätä isompaan. Vai mites toi? Minkälainen polku sinne menee? En tiedä. Meneekö tää tuonne tunturin päin? Meneekö tää tuonne tunturin? Meneekö tästä? Takaisin. Joka tapauksessa tullaan tätä samaa. En tiedä, kun ei meillä ole karttaa. Tunturin päin mennään. Tekin mä tuntuis tämä menis sinne järvelle. En tiedä. Siinä on jonkinmoinen pura. Oho. Tuo kohta kannattaa kyllä kiertää kaukaa vähän. Lahot. Lankut. Taas ylitettiin suo. Suopätkä tässä. Tiedän minne tämä menee, mutta katsotaan läkkää. Käännetään takaisin. Vajaa tunti kävellä. Tietysti saman verran takaisin. Mikäs sinne kävellessä tällä kädellä? On vielä kyllä aika lämmin. Tähän aikaan. Kello oli 7 kumminkin. Tuossa ollaan. Kilometri toista kilometriä takaisin kyllä. Erämaista luonnosta kiinnostunut tarjoaa luosta vaan, jos lentää. Niin. Ei mitään kääntää takaisin. Sinä on niin myöhään meidän iltareissu. Ohitetun suon ennallistaminen. No niin, sillä on. Se onkin hieno. Joo, ei kyllä mikään. Tän takaisin. Häh? Tätä kääntän. Otan valokuvan tästä.